Tervetuloa LASP-SPV-ottelun lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy SPV:n 9-3 vierasvoittoon. Siinä mielessä LASPin paluu Elenialle ei sujunut niin kuin piti, mutta matsi oli pitkään tasaväkinen, kakkoserää mentiin pitkään 2-2 numeroissa, mutta sitten vähän LASPilla ote herpaantui ja SPV pääsi siitä 5-2 johtoon ja kolmannessa erässä sitten lopullisesti karkuun. Paikalla SPV:stä tehot 0+4 tänään saalistanut Sami Koski, valmentaja Tommi Koponen LASPista, Vili Näveri, joka onnistui maalinteossa kertaalla, ja valmentaja Kalle Tyrkäs. Ja vapaa sana, mietteet illan ottelusta, ja aloitetaan tuosta vaikka Vilistä. Joo, vähän vaikeita aikoja tällä hetkellä, että kaveri tekee vieläkin tosi helppoja maaleja. Me joudutaan, ei me mitenkään huonosti pelata, että ihan hyvin, mutta me ei nyt vaan pystytä kääntämään näitä pelejä voitoksi. Joo, me ei mulla muuta. Joo, niin kuin Vili sanoi, että vaikeita aikoja ja niinhän se nyt tuntuu olevan, mutta tänäänkin ihan hyvää tekemistä kuitenkin siinä 2-0 hyvin 2-2 ja kaikki oli tavallaan hyvin, mutta sitten siinä kakkoserässä pari-kolme semmoista niin kuin liian halpaa virhettä, mistä kaverista armotta rokotti ja siitä karkumatkalle. Sitten se päivä on niin kuin hankala, kun joutuu tuota pakettia rupeaa aukoon isommaksi ja yrittää vähän paineistella ja muita, niin sitten taitava kaveri tänäänkin niin kiittää niin kuin usein näissä peleissä on, niin sitten vaan vähän isommat numerot vielä taululle, että ei siinä sen kummempaa. No joo, meillä kans ollut pari peliä tuossa sellaisia, että on vähän maisteltu tappion karvasta kalkkia ja sillä niin kuin oli tänään selvää, että haluttiin tässä pelissä onnistua ja sillä pitää kiittää joukkuetta, että se pelisuunnitelma, mikä laadittiin, niin aika hyvin piti tänään, että tiedettiin se todella hyvin, että kuinka taitava kaverilla on hyökkäys ja siellä on valtava taitavia yksilöitä, joiden kanssa oltiin edellisessäkin pelissä aikaa jo vähän vaikeuksissa ja sitten lähdettiin siitä, että tänään pitää onnistua se puolustus pitää hyvin lyönnissä ja mun mielestä siinä onnistuttiin aika hyvin tänään, että ei hirveän paljon aukeillut siinä, että alussa päästiin ensin johtoon, mutta sitten tuli LASPi siihen pelin mukaan ja sitten omalla virheellä autettiin vielä vähän sitten siinä, mutta sitten se, mistä pitää olla tosi tyytyväinen, että kahteen viimeiseen erään ei sarjakentällisessä maaleja enää nähty, että 6-5 yhden LASPi teki sinne kolmanteen erään, mutta muuten kyllä, ja tänään myös onnistuttiin siinä, että puolustettiin pallolla paljon, että se on aina aika paljon helpompaa kuin pelkästään kykkiä. No joo, kyllähän tuossa aika lailla pelin kuva tulikin jo paljolti, että mun mielestä tultiin peliin tosi hyvin ja hyvällä fiiliksellä ja ehkä se just semmoinen, Tommi sanoi, että pari peliä otettu pataan, niin siitä ehkä myös semmoinen pieni nipistys ja vähän niin kuin fiilis, että nyt ei ainakaan anneta sen toistua ja alku hyvä, sitten tosiaan päästettiin pari pois otettavaa maalia kuitenkin, hyvin kaveri teki silti, ei siinä heiltä pois mitään, mutta vähän niin kuin liian helpolla pääsi kuitenkin tekemään ne meidän toimesta. Sitten taas, niin kuin tuossa mainittiin, niin tokas eräs pitkään tasasta ja oliko Kivirantako läpi ja josta teki sitten 3-2 ja sitten tarvittiin erään loppupuolella YV:llä tehdä 4-2 ja sitten käännöstä 5-2, niin sitten se tuntui jo meille vähän huojentavalta, että sitten saatiin vielä sen kolmannen erän alkuun se jäähy tapettua, niin varmaan semmoisia käännekohtia, että mistä sitten kaverin oli vähän avattava ja sitten taas saatiin vähän numeroita koristeltua tuonne taululle. Että kokonaisuus mun mielestä kuitenkin hyvä ja semmoinen hyvän reeniviikon semmoinen niin kuin pieni ensimmäinen palkinto, että huomenna sitten jatkuu. Toivottavasti vähän vielä parannetaan sitten sinne.
No joo, tosiaan niin kuin Sami sanoi, niin pelithän ei pääty tähän. Yksi taistelu on ohi, mutta sota jatkuu niin sanotusti ja huomenna molemmilla sitten edessä uusi koitos. SPV matkustaa Raumalle Salban vieraaksi ja Laspi matkustaa Helsinkiin M-tiimin vieraaksi, niin siitä vois vaikka valmentajat ottaa kiinni siitä huomisesta, miten SPV jatkaa voittojen tiellä ja miten sitten Lasp kääntää kurssin sitten sinne kohti voittoa. No, tietysti loppuverkat tuohon ja ruokailut ja pää tyhjäksi tästä päivästä. Ja se on kuitenkin se tärkeä asia siihen huomiseen, että tämä ei saa enää mieltä painaa huomenna. Että se on aamulla, kun silmät aukeaa ja aamulenkki, niin on heti mieli kirkas. Sitten vaan kärsivällistä ja niin kuin tasaisempaa suorittamista pitää saada huomenna, että se, niin kuin Vilki sanoi tuossa äsken sitä just, että ne helpot maalit on niin kuin nyt tällä hetkellä se meidän ongelma tuossa pelissä, niin ne pitää saada pois, että kaveri joutuu enemmän tekemään niin kuin töitä sen maalin eteen, että ei auteta, että meillä on pitkiä pätkiä, että mennään hyvin ja sitten tulee joku, no yleensä huolimattomuushommia tehdään, että kukaan tahallaan ikinä epäonnistuu, että parhaansa siellä kaikki yrittää, mutta että semmoista rentoa suorittamista ilosta huomenna, mutta että se on tärkeää, että tämä päivä saadaan nollattua. No joo, se, niin kuin Sami tuossa sanoikin, niin meillä on hyvä treeniviikko takana ja ollaan valmistauduttu sillä ajatuksella, että nyt tänä viikonloppuna pelataan kahdesti ja voittu tässä monella tavalla miettiä ne asiat, mitkä pitää tehdä tässä hyvin tietenkin jo aiempien kokemusten pohjalta myös, mutta kyllähän tässä tuli ihan niitä teemoja, mitä meillekin pitää huomenna siinä pelissä löytyä. Ja sitten tietysti Rauma ei ole meille ollut missään tapauksessa helppo paikka, eli sieltä ei ole pystytty vielä voittoa hakemaan, niin meillä on siellä semmoinenkin sitten tavoite sillä, että pystyttäisiin nyt siellä että pari kautta koitettu, mutta ei ole vielä voittoa saatu sieltä, niin tiedetään, että meillä on tosi hyvä haaste siellä ja päästään oikeasti sitten pelaa sillä lailla niin kuin tietyllä tavalla siellä jopa alta vastaajana, että kaveri on meitä siellä pystynyt vähän kyykyttelemään. Niin hyvä haaste ja tietysti tässä tänään tuli pientä haaveria, katsotaan nyt sitten miten Veikkola hammas lohkesi, niin millä lailla vaikuttaa sitten riveihin, että onko huomenna sitten pelille ja muuta, niin ne tänään rauhassa ja sitten rakennetaan siitä huomiselle sitten suunnitelma. Hyvä, kiitos herrasväki. Päätetään lehdistötilaisuus Elenialta tähän ja toivotetaan SPV:lle onnea ensimmäisen Salpavoiton metsästykseen ja Laspille sitten huomenna M-tiimin kaatoon Helsinkiin. Kiitos.